kiitoksia tähän astisesta päivästä. Tämä alkaa olla siinä vaiheessa päivä, että mä oon vaan siinä kiitosmoodissa. Kiitos, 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 kiitos. Älkää kysykö enää mitään, yhtään mitään. Vastaus on kiitos. Mutta pitemmitä puheitta meillä on nyt sitten, ei voi sanoa, että sokerina pohjalla, että on kyllä ollut niin järjettömän tajunnan räjäyttävän mahtava kattaus luennoitsijoissa tänään, että ei vaan pysty kykenemään sanoa muuta kuin kiitos. Mutta silti sokerina pohjalla Samuli Perälä, mahtava valonkantaja, kotiinpaluun puolesta puhuja. Ja päästetään Samuli. Kiitos. No niin, täytyy aloittaa tällä suomalaisella tärkeimmällä sanalla, no niin. Mitä ainakin Ismo Leikolaan tulee, jos häntä olette kuunnellut tämän sketsin, niin tiedätte mistä puhuu. Joo. Lämpimästi tervetuloa munkin puolesta. Ja te olette ollutkin varmaan suurin osa aamusta asti täällä. Ja mä tulin itse tuossa Antin luennon aikana, eli en ollut ihan siitä aamusta asti, mutta kun tulin tähän paikalle, niin tuli sellainen lämmin tulvahdus, ei pelkästään siitä, että keli on näin mahtava, vaan ihan tästä energiasta, joka välittyi tuohon teltalle välittömästi, kun tulin tuolta autoa, että tähän tilaan, missä Antti puhui, ja sitten oli tämä porukka, joka nyt tässä on, niin ollaan muodostettu tänne tällainen energia. Ja tuntuu hyvältä, että tänä vuonna pääsin. Viime vuonna oli tarkoitus tulla, mutta siihen tuli jotain, en edes muista mitä. Mutta tänä vuonna sitten pääsin tähän ja tulin itse asiassa tuosta Kärsämäeltä tuolta noin 100 kilsaa. Niin ystävän luota tänne aamulla ja ei ollut hirmu pitkä ajo. Ja ajelin sitten tuossa aikamoistin peltoalueiden läpi ja totesin, että täällä varmaan se, tai näyttää siltä, että täällä sitten Suomen ruoka tuotetaan. Että Pohjanmaa on varmaan yksi isoimmista alueista ainakin, mitä tulee pinta-alaan, niin yleisesti ottaen, niin edelleenkin joku ehkä tietää paremmin, mutta mun aiheena tänään, puheen aiheena, on kotiinpaluu. Mitä se tarkoittaa? Mitä kotiinpaluu tarkoittaa? Ja ennen kuin mä menen siihen aiheeseen, niin haluan omalta osaltani kiittää Noora, sua ja koko teidän porukkaa siitä, että olette laittanut tämän pystyyn. Olette varmaan saanut täällä kiitoksia paljon, mutta mä oon sun kanssa jutellut. Sä oot ilmeisesti kertonut täällä vähän tarinaa, että miten tää on syntynyt, miten teille on tää tullut, tää juttu. Joo. Ja sit sun kanssa ihan lyhyesti ollaan puhuttu siitä. Mutta siinä se yhdistävä tekijä, että silloin kun joku juttu täytyy tehdä, niin sitten se täytyy vaan tehdä. Ja se on se. Ei siinä ole sen kummempaa. Ja siinä oikeastaan on paljon myös sitä samaa, mitä Antti puhui tuossa omassa esityksessään, mitä Seppo puhui myöskin. Ja Seppo taisi lähteä, ei taida olla enää täällä. Seppo tekee tulkintoja. Niin, no niin, mutta ei ole tässä nyt kuulolla. Ja kiitos Noora sulle ja teidän koko tiimille. Ja varmaan sitten päivän päätteeksi annetaan vielä raikuvat uploadit. Jätetään ne nyt tässä kohtaa hautumaan vielä. Vai halutaanko me antaa Nooralle? Koko tiimille. Montas teitä on siinä yhteydessä? Meitä on semmoinen valokolmikko. Noniin. Tässä on 2/3. Yksi on jossain. Vauva-hoitolot. Eli Heidi. Heidi ja?
Hannu. Heidi ja Hannu. Joo, kiitos teillekin. Ja se on tärkeää kokoontua, kasaantua näiden teemojen äärelle ja yhdistyä, tulla yhteen, tulla myös ihan konkreettisesti, fyysisesti yhteen tässä ajassa. Siitä ollaan puhuttu paljon tuolla kotiinpaluun seminaareissa ja kursseilla ja sen on huomannut. Se olikin jossain vaiheessa semmoinen aalto vähän, mikä lähti liikkeelle. Jossain määrin tuossa pandemian aikaan lähti liikkeelle tämä yhteen tulemisen aalto, eli se heräs ihmisten sydämissä se tarve. Ja sitten on ollut ehkä jossain määrin semmoista pientä odottavaa tunnelmaa nyt, että mitä tapahtuu maailmassa ja mihinkä ollaan menossa ja minkälaista energian laatua on tässä. Ja mutta se teema, mikä lähti silloin käyntiin isommin siinä, niin se ei ole hävinnyt mihinkään. Eli sama yhteen tulemisen teema on edelleen. Ja se on yksi, mistä mä tänään aion puhua. Ja siitä ehkä enemmän tuossa loppupuolella sitten konkretiasta. Mutta sapluuna menisi sillä tavalla, että mä puhun eka tämän mun aiheeni kotiinpaluu ehkä enemmän siitä yksilön näkökulmasta, mitä se tarkoittaa, tämä ajan energia ja laatu, mihin meitä kutsutaan, mihin meillä on mahdollisuus, mikä on tämä meidän jokaista ihmistä koskettava asia. Ja sitten tehdään yhteinen hiljentyminen. Hiljennytään vähän tällä porukalla ensinnäkin tähän energiaan, mikä täällä on tänään läsnä. Katsotaan, mitä siinä syntyy, mitä tähän laskeutuu ja annetaan sen hengen tehdä töitä. Ja se on sellainen asia, joka aina toimii kauniilla tavalla ja juuri sillä oikealla, parhaalla mahdollisella tavalla. Eli hiljaisuus ja annetaan hiljaisuudelle tilaa siinä. Laskeudutaan lyhyen tai vähän ehkä pidempäänkin meditaatioon ja sitten sen jälkeen siitä konkreettisesta kotiinpaluusta ja semmoisesta isommasta projektista, mitä ollaan tehty, niin haluan ihan lyhyesti puhua tänään. Mutta ensin lähdetään liikkeelle. Lähdetään liikkeelle sellaisesta asiasta kuin mihin me ollaan matkalla. Mihin me ollaan matkalla? Jos meillä on jonkunlainen matka, mikä se matka on? Onko se lähtöpiste jossain ja sitten me ollaan matkalla johonkin? Itteis, että mitä tää herättää sussa tää hetki tässä ja tää ääni, mikä tulee. Rentoutua. Ei ole kiire mihinkään. Niin mihin me ollaan matkalla? Mihin sä oot matkalla? Jos me puhutaan kotiinpaluun matkasta tai ylipäätään matkasta. Seppo puhui omassa esityksestään siitä, että planetaariset kuviot on tuhansiin vuosiin tässä, missä ne on nyt. Ne ei ole ollut
ollut tällaisissa asennoissa aika pitkään aikaa, ja se tarkoittaa sellaista voimakkuutta. Se puhuu vanhojen rakenteiden räjähtämisestä tai hajoamisesta. Ja onko sitä havaittavissa yksilön sisällä, sitä rakenteiden hajoamista? Onko tuntunut pikkiriikkisen sellaista? Mulla ainakin aika pitkään. Onko tuntunut, että maailmassa tapahtuu paljon tätä vanhojen rakenteiden hajoamista? Mihin se ohjaa meitä? Mikä on se matka? Se on paradoksi. Nimittäin meillä on matka tähän hetkeen. Tähän me ollaan matkalla. Sä oot matkalla tähän, missä sä oot nyt. Just tähän. Sä oot matkalla siihen, ja mä oon matkalla siihen, että me oltais kokonaan tässä. Kokonaan läsnä toisillemme, hetki hetkeltä. Hetki hetkeltä. Koko ajan. Aina vaan syvemmin, jykevämmin. Tässä hetkessä. Kuuntelemassa tätä kaunista tanssia, mitä tämä hetki tarjoaa. Se on paradoksi. Ja se on kaunis paradoksi. Se on kaunis juttu. Jos me laskeudutaan tähän, jos mä laskeudun tähän, jos sä laskeudut tähän, niin mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Rupeaa huomaan asioita. Se on ainakin yksi, mikä tapahtuu. Rupeaa tiedostamaan sitä, mitä tässä liikkuu. Mitä mun sisällä liikkuu. Onko mulla odotuksia tai kiirettä kertoa jotain. Pitäytyä jossain suunnitelmassa. Mitä sun sisällä liikkuu just nyt. Se on tärkeetä. Se on tärkeintä. Se on ainoa mikä on. Siellä tuolla leikkiosastolla elämän impulssi toimii siellä vapaasti näissä nuorissa ihmisen aluissa. Tällaista tää on ihmisen elämä. Kuuntele hetki sun kehoa, ei tarvitse laittaa silmiä kiinni, mutta kuuntele vähän aikaa, minkälainen tila sun kehossa on. Ja oikeastaan pyydänkin, että älä laita silmiä kiinni, vaan kuuntele vaan ihan silmät auki, mitä sussa tapahtuu.
jos on mahdollista, niin jos huomaat, että sulla on jännityksiä jossain kohdassa, huomaatko, että on jotain jännityksiä, alavatsa on usein semmoinen, jos ei missään muualla, niin usein alavatsa, vatsan seutu. Niskahartiat on myös usein sellainen paikka, niin anna itsesi rentoutua ja vapautua ihan kokonaan. Meillä ei ole mitään kiirettä tänään mihinkään, eikä huomennakaan. Ja tää on outo juttu, tää homma nimittäin tää on kaikkien luonnollisin tila tää, että me oltais tässä näin, toisillemme läsnä. Se on kaikkein luonnollisin tila meille, mä väitän niin. Se on se, mihin me ollaan palaamassa. Mutta mitä tapahtui joskus, niin meidät koulutettiin pois tästä hetkestä. Jokainen tässä tilassa enemmän tai vähemmän ohjelmoitiin tietyllä tavalla. Se on, tämä yhteiskunta on rakennettu niin. Täällä on massiivinen systeemi, järjestelmälliset organisaatiot sitä varten. Ihan kaikki. Miten yhteiskunta on järjestäytynyt? Ihan teollisuus ja koulujärjestelmät ja kaikki. Joten se matka on paluuta tähän hetkeen. Se on se kotiin paluun matka. Se on paradoksaalisesti kaksisuuntainen. Eli mitä tapahtuu, kun me laskeudutaan tähän hetkeen? Mitä me nähdään silloin? Paitsi että me nähdään toisemme ja voidaan olla toisillemme läsnä, niin mitä me nähdään? Me nähdään itsemme. Kirkkaasti, selvästi, kaikki se mitä mussa on. Missään muualla mä en voi sitä nähdä. Mä voin nähdä sen ainoastaan tässä näin. Siinäpä harjoitus lopun elämää. Jos haluaa jonkun harjoituksen, niin palaa aina tähän. Ja me nähdään itsemme. Ja me nähdään rikkonaisuus. Me nähdään monia asioita. Me voidaan nähdä sitä mielen ohjelmointia ihan konkreettisesti. Nähdä rikkonaisuutta. Tulla siihen hetkeen. Kerta toisensa jälkeen, missä paraneminen tapahtuu, aina nyt. Ei koskaan hetken päästä siellä jossain hoidossa, vaan nyt. Vaan nyt sulla on mahdollisuus elämään, vaan nyt sulla on mahdollisuus tuntea rakkautta, vaan nyt sulla on mahdollisuus eheytyä. Ei ole tulossa mitään toista hetkeä. Sellaista ei ole olemassakaan. Eli totuudesta kiinnostuneet ihmiset, jos on oikeasti totuudesta kiinnostunut ihminen, niin sä oot kiinnostunut nykyhetkestä silloin. Koska totuus on aina tässä. Se on niin yksinkertaista. Meille kaikille just nyt. Se on kaikkea tätä. Ja tietenkin siellä nykyhetkessä vastaan tulee kaikki ne asiat, mitä me ollaan juostu karkuun. Ja nämä tähtikuviot, mistä Seppo puhui, ja tämä energia, maailmankaikkeuden energia on voimistunut. Joten se kiihtyvällä tahdilla ajaa meitä tähän hetkeen. Se ajaa meitä tähän
läsnäolohetkeen, se ajaa meitä tuleen tähän näin. Ja sillä tavalla se prosessi näyttää menevän, että tapahtuu ensin paranemisen vaihe. Ja silloin voi olla, että sä et voi niin valtavasti tehdä. Ja voi olla, että siinä hetkessä sun pitää levätä aika paljon. Sun pitää olla aika paljon itses kanssa, sun pitää aika paljon irtautua. Ja mä uskon, että moni teistä on jossain määrin siinä prosessissa ollut jo pidempään ehkä. Tiedätte tasan tarkkaan, mitä se on ja mistä mä puhun. Se kutsuu vaan koko ajan syvemmälle tutkimaan, tutustumaan siihen mysteeriin, mitä elämä on. Loputon mysteeri ja maailman kaunein matka, mun mielestä ihmisen matka. Ja me ei voida hypätä yli sen paranemisen prosessiin. Se ei oikein sillä tavalla onnistu. Sinne jää aina sitten sitä tavaraa. Joten kannattaa suostua siihen johdatukseen, mihin meitä kutsutaan johdatuksessa kulkemaan. Jokainen omalla tavallaan sinne omien salaisuuksien äärelle yksi kerrallaan. Sitten kun se aika on, että on aika tehdä, on se tekemisen aika, ja voi ne mennä rinnakkain, nämä kaksi, oleminen ja tekeminen ja tämä paranemisen vaihe, joka on energian laadultaan hyvin erilainen. Ja sitten nousee se toinen energia, tekeminen, innostunut tekeminen, molemmat näistä kuuluu tähän ihmisyyteen. Mutta tällä hetkellä meitä kutsutaan siihen vahvasti siihen olemiseen, paranemiseen. Ja Tommi Helstein on kirjoittanut monta hyvää kirjaa ja niillä on hyviä nimiä. Ja yhden kirjan nimi on semmoinen kuin Lähelle on pitkä matka. Ja ne nimet kertoo sinänsä jo melkein tarpeellisen, jos nappaa sen energiaa siitä kiinni. Lähelle on pitkä matka. Siis sillä tavalla lähelle, että me oikeasti laskeuduttaisiin ja kohdattaisiin toisemme. Ja minkä takia ei voisi vaan suoraan hypätä siihen ja voisi olla koko aikaisesti läsnä ja sillä kaikella presenssillä olemisella. Koska se on liian raju juttu. Tai riippuu vähän ehkä henkilöstä, ehkä joku osaisi vapauttaa itsensä siinä määrin, että se olisi mahdollista. Sellainen henkilö, joka on läsnä oleva, jossa on läsnäoloa, eli voimaa, eli henkistä voimaa, joka on sama asia. Niin se häiritsee sua. Ja mitä osaa sussa se häiritsee, niin se häiritsee valhetta. Ja se aina auttaa, jos on halukas katsoa itseensä sellaisen ihmisen läsnä ollessa, niin se aina auttaa siihen, että siinä toisen läsnäolossa voi nähdä itsestään jotain sellaista, mitä ei ehkä yksin ollessa voi nähdä. Yksin ollessa on hyvä hiljentyä, on hyvä tutkia itseensä, mutta se muuttuu
silloin kun siihen astuu toinen ihminen siihen eteen, tulee samaan tilaan, ollaan yhdessä ja aletaan tekemään yhdessä sitä työtä, eli kotiin paluuta, niin se voimistuu. Ja se häiritsee niitä osia, mitä me ei välttämättä haluta nähdä. Me ei haluta katsoa niitä. Ja sitten kun on sillä tavalla itselleen rehellinen, niin jos on totuutta rakastava, niin siinä käykin päinvastoin. Siitä rupeekin olemaan kiitollinen. Ja näkemään mahdollisuuksia siinä. Haluan puhua tästä siksi, että tämä on niin yksinkertainen asia ja lopulta ainoa tarpeellinen. Ja silti meidän on hyvä muistuttaa toisiamme siitä. Laskeutumisesta, koska se on niin aktiivinen, se on niin helposti aktiivinen, että me mielellään haluttaisiin jotain, aina jotain muuta. Mieli on koulutettu siihen ja meidän hormonaalinen systeemi on koulutettu siihen, että me saataisiin jotain jännitystä tai mitä hyvänsä se onkaan, mitä me milloinkin tarvitaan. Onko tullut jännityksiä kehoon tässä kohtaa? Huomaatko jotain? Jos huomaat, voit taas päästä irti. Voit rentoutua. Sulta ei odoteta yhtään mitään. Sulta ei siis odoteta yhtään mitään nyt. Mäkin annan itselleni sellaisen luvan. Multakaan ei. Mäkään en odota itseltäni yhtään mitään. Tämähän on ihan aika tylsääkin hommaa, tämmöinen läsnäolohomma. Tässä vaan istutaan ja ihme juttu, tultiin tähän näin ja sitten vaan istutaan täällä. Launosen Antti käppäilee siellä, se on moro. Täällä ollaan ja en tiedä oliko jollain odotuksia jostain, että mitä tuleman pitää mun luennolla, mutta ehkä jouduin aiheuttamaan pettymyksen. Ehkä tekis mieli jo lähteä pois. Mitäs mä täällä teen? Tylsää hommaa. Mutta tylsyyden läpi käy tie onneen ja paratiisiin. Ja helvetin läpi käy tie elämään. Sun täytyy palaa sun omien halujen helvetissä. Sun todella täytyy tässä elämässä palaa sun omien halujen helvetissä. Ja ne sun omat halut on sun sisällä ja se helvetti on sun sisällä. Ja se on se voima, joka polttaa sen. Se on se tuli, joka polttaa. Helvetin tuli sun sisällä. Se on se tylsyys, hän on se huumevieroituksen yksi pintavaihe. Me ollaan niin paljon totuttu, me ollaan niin addiktoiduttu
siihen vauhtiin. Me ei oikein edes osata laskeutua. Ja se tulee heti se se niin kuin ihmisapparaatti alkaa vähän näppäillä ja katella kelloa ja hermostua. Miksi se hermostuu siitä? Sieltä on nousemassa jotain, jolle sä et ole antanut tilaa. Se alkaa nimittäin nousta sieltä. Jos sä laskeudut läsnäoloon, todella laskeudut, jos sä rakastat elämää, totuutta, niin silloin sä laskeudut läsnäoloon. Kerta toisensa jälkeen sä aloitat oikeasti kotiin paluun matkan. Se tarkoittaa oikeasti tätä. Sä tuut tänne näin takas. Mitä tapahtuu siinä hetkessä, kun me aletaankin tyhjentyä, kun se turha palaa pois? Meistä tulee ihmisiä taas. Me ei olla enää reagoivia robotteja. Meistä tulee ihmisiä taas. Luojan kaltaisia olentoja, koska se on sun tosi olemus. Meidän luonnollinen tila, tyhjä tila, mielenohjelmoinnista vapaa tila, on äärettömän kaunis tila, äärettömän rajaton mahdollisuus ja potentiaali. Kokee elämää, aistia elämää joka solulla, herkästi, voimakkaasti. Rakastaa koko sydämisesti. Kuulla meidän mielellä niitä monia kauniita kerroksia, ulottuvuuksia, miten moniulotteinen pelkästään on meidän mieli, jos se ei ole täynnä. Se on herkistynyt, sä oot harjoittanut kuuntelua. Me ei olla enää minkään ulkopuolisen tiedon varassa silloin, vaan me ollaan itse yhteydessä elämään, elämän viisauteen hetki hetkeltä. Me ollaan yhteydessä johdatukseen. Sitä johdatus tarkoittaa. Elämän viisauden johdatus ja johdatuksessa eläminen. Jokaisella on taatusti ollut paljon hienoja kokemuksia, erilaisia kokemuksia, hiukan erilaisista tietoisuuden tiloista. Ne voi olla hetkittäisiä. Ja kun kulkee sitä matkaa eteenpäin, niin siitä tulee koko ajan pysyvämpi ja pysyvämpi sellaisesta ihmeiden taajuudesta tai ihmeiden tilasta, missä ihminen on. Eli se tarkoitus, miten meidät on tarkoitettu elää täällä maan päällä, mihin mä näen, että me ollaan nyt laskeutumassa siihen kotiin paluuseen, on jotain ihan muuta kuin mihin me ollaan totuttu. Ja semmoinen kristitty saarnamies, joka oli hyvin tietoinen ihminen, ei ollut tällainen perinteinen ehkä
ehkä miten yleensä mielletään, ei ehkä saarnannut oppia, vaan ihan elämää. Kun Erik Ewalds, joku voinut ehkä lukea jonkun kirjan, aika paljon teki silloin aikanaan puheita, mutta hän oli sitten tuntia ihmisen fysiologiaa myös aika hyvin. Ja tässä vähän, tämä liittyy vähän tuohon Antinkin luentoon, mitä hän puhui, niin minkälaisessa tilassa me ihmiset ollaan, niin hän käänsi sitten Raamatun yhden kohdan tällä tavalla, että tuokaa adrenaliinin pieksemä kehonne minun tyköni ja laskeutukaa minun parasympaattiseen lepooni. Se oli mun mielestä hyvin sanottu, koska se adrenaliini, Antti puhui muista stressihormoneista, on yksi konkreettinen hormoni, mikä menee silloin, kun me hypätään tuohon yhteiskunnan vaatimaan rytmiin. Ja se eritysjärjestelmä on jännä, kun me totutaan johonkin tietynlaiseen hormonaaliseen juttuun, niin me jäädään tietyllä tavalla addiktioksi. Tai se on siitä tulee meille tuttu ja tavallinen tila. Niin meillä on nämä stressihormonit koholla siitä johtuen. Ja tämä on myöskin niin kuin tämän koko apparaatin, tämän systeemin uudelleen virittämistä tai uudelleen laskeutumista siihen luonnolliseen tilaan. Ja yksi on tämän sympaattisen ja parasympaattisen hermoston välinen tasapainon löytäminen. Ja kaikki tämä korjaantuminen, mitä tapahtuu, Antti puhui siitä yhdestä rauhasesta tuolla meidän pään sisällä, niin kaikesta siitä, mitä aineita, fysiologisia aineita meillä myös erittää tämä keho, niin se oikeasti muuttuu se oleminen ja olemisen tila tällä kotiinpaluun matkalla siihen, että me ruvetaan kokeen enemmän jopa euforisia olotiloja ilman mitään syytä, ilman mitään aineita, ihan vaan olemalla. Ja jollain tavalla se lähtee siitä pintakerroksesta liikkeelle, eli tämän pintakerroksen rentouttamisesta, mitä mä nyt pyydän koko ajan tekemään uudelleen ja uudelleen. Jos sä huomaat, että sä taas vähän oot jännittyneessä tilassa, niin rentoudu vaan, sä voit sen tehdä. Usein ne tulee sieltä jostain, että ne on vaan kroonisia, ne on kroonistunut ne jännitystilat. Me voidaan hetki hetkeltä vaan rentouttaa, ja se on vähän, joskus vähän tylsänkin tuntuu sitä, että aina se uudelleen kerää sen, mutta se tekee sen siksi, kun sitä on koulutettu niin monta vuotta tätä systeemiä, että eihän tämä niinku mitään pahaa halua tehdä. Ja vaan auttaa meitä jokaista. On luotu kulkuvälineeksi. Ja toihan on toi lause, että tuokaa adrenaliinin pieksemä kehonne tyköni, niin se on just sitä, että me tuodaan se tähän elämän eteen, rakkauden eteen. Ja laskeudutaan siihen parasympaattiseen lepoon, mihin me saadaan laskeutua. Ja sä voit laskeutua siihen nyt, ja nyt, ja nyt, ja aina uudelleen. Ja mutta mitä siinä tapahtuu sitten siinä prosessissa, kun me ruvetaan olemaan enemmän läsnä? Niin tää on se usein just, mitä me lähdetään menemään karkuun. Että sieltä nousee ne hetket, jossa sä et ollut läsnä. Meillä on monilla aikamoinen sielun matka takana. Ei pelkästään tämä elämä, vaan aikamoinen sielun matka. Pitkä, pitkä matka. Erillisyyden ajassa, puhutaan kalijuukasta, erillisyyden ajasta, pitkästä jaksosta. Ja se on kaunis matka, kaunis kokemus kotoa pois. Poispäin kotoa. Ja nyt kun tämä ajanjakso vaihtuu, meitä pyydetään palaamaan takaisin. Ja meillä on taipumus dissosioida itsemme pois niissä hetkissä, kun tapahtuu jotain, mitä me ei kestetä. Ja ne on rankkoja juttuja, mitä monella on menneisyydessä. Ne on oikeasti rankkoja juttuja. Ja me ei oltu läsnä niissä hetkissä, koska me ei voitu olla niissä läsnä. Ihminen on silloin ollut muualla, ja kun sä palaat tähän takaisin, niin sä palaat
konkreettisesti niihin muistoihin. Joten konkreettisesti ne tulee myös täältä esiin. Se traumahistoria. Ja siinä me tarvitaan toisiamme. Tuossa on esimerkiksi yleisössä mun hyvä ystävä Jarkko Kattilakoski, joka tekee työkseen sellaista, että hän on läsnä ihmiselle. Se on se suurin arvo. Ja mä takaan, että esimerkiksi hänellä riittää ääniala eli kapasiteetti olla läsnä silloin, kun tapahtuu joku semmoinen, että traumaattinen kokemus nousee esiin, niin hän on sun kanssa sen ja menee sun kanssa läpi siitä. Esimerkiksi siinä on semmoinen mies, jolle sä voit aivan varmasti kuka tahansa, vaikka se olisi mikä juttu, sä voit aivan turvallisesti mennä ja mä takaan sen, että ei ole mitään hätää, vaikka sieltä tulisi mitä pihalla. Ja meillä on aika paljon ihmisiä täällä, jotka pystyy siihen. Eli tähän me tarvitaan toisiamme. Kun nämä asiat alkaa tulla, kun me oikeasti laskeudutaan, niin se ei ole leikkijuttu. Siksi me ei voida tulla tähän. Se on se syy, miksi sä et voi tulla tähän. Se on se syy, miksi sä väsyt. Kun sä oot tarpeeksi kauan ollut läsnä, niin siellä väsyt, sä et meinaa enää jaksaa, sun on pakko mennä johonkin. Koska se on niin kova juttu, mitä sieltä on tulossa. Ja anna itsellesi armoa ja käy välillä huilaamassa, mutta palaa takas heti, kun on mahdollista. Ja jos sä uskallat ja oot oikeasti rohkea, niin anna sun kehon toimia. Ihan sama, minkä ikäinen sä oot nyt tässä, kun kuulet tän. Sun keho on nerokas. Anna sen kehon toimia. Anna sen täristä. Anna sen itkeä. Anna sen huutaa. Anna rään valua, jos on tarpeen. Silloin kun ne tulee ne tavarat ulos. Se poistaa apatian. Se poistaa turtuneisuuden. Se on elämää. Se on tunnetta. Se on energiaa, joka haluaa tulla pois sieltä luonnollisella tavalla. Tämä on ihan mielettömän kaunis matka ja me tarvitaan toisiamme. Meidän on pakko tulla lähelle. Meidän on pakko. Jos me siis halutaan tulla ihmisiksi taas uudelleen, jos me sitä halutaan, sit me tarvitaan toisiamme. Ja siihen mä uskon näin vahvasti, että se on se, mitä meissä on herännyt ja se on tämän yhteisökutsun takana, yhteisöllisyyden kutsun takana. Jossain määrin on hyvä ja tarpeellista olla yksin, käydä sitä matkaa yksin. Mutta sitten jossain vaiheessa tulee kutsu palata. Ja se mekanismi menee siinä parantumisessa sillä tavalla, että kun se on syntynyt se joku trauma, miksi mä en pääse tänne takas. Se on syntynyt siksi, että sulla ei ole ollut siinä turvaa. Tai joku ei ole koskettanut sua hyvällä tavalla silloin. Ollut sulle läsnä.
niin sitten se parantuminen menee käänteisesti, että sillä hetkellä sä saatkin sen läsnäolon. Ja tämä koskee jokaista meitä tässä tilassa. Tota miestä, joka myy hunajaa, yhtä lailla kuin mua, yhtä lailla kuin jokaista, jotka istutte siellä auringossa, täällä varjossa. Kovinta jätkää, kovinta miestä täällä, karskeinta miestä tässä tilassa ja kaikkein pehmeintä ja herkintä naista. Jokaista ja kaikkea siltä väliltä, kaiken ikäistä. Päästä oikeasti irti. Hellitä. Nyt sä oot tullut tähän hetkeen, sä oot jaksanut tulla tämän matkan läpi. Ja nyt meitä pyydetään tekemään se rentoutumisvaihe. Ja sitten vielä tosta, kun usein jos me mennään tälle alueelle, tällaiselle paranemisen alueelle, niin sitten usein tulee, että pitääkö jatkuvasti sitten jotenkin yrittää parantua. Pitääkö yrittää parantua tai yrittää tehdä prosessia tai yrittää päästä traumoihin tai puhutaan traumatyöskentelystä tai niin ei tarvi. Ja jos tuntuu, että sä oot sun viimeisinä vuosina yrittänyt tehdä sitä, niin lopeta heti. Älä yritä parantua, äläkä yritä parantaa itseäsi. Jos sä oot yrittänyt parantaa toista, sun kumppania, tai auttaa häntä hänen traumoissaan, niin lopeta heti. Lopeta heti. Lupaa se nytte. Lopeta se heti. Sun ei tarvi yrittää parantua. Sun ei tarvi yrittää parantaa ketään muuta. Riittää, kun sä oot läsnä. Riittää, kun sä tuut tähän hetkeen. Riittää, että sä annat elämän toimia sun kautta. Sä voit jatkaa ihan hyvin sun normaaleita toimia, päivän askareita, toimia, työtä, mitä ikinä se arkinen tilanne onkin. Ja kun sä muutut, se tulee muuttumaan. Mä lupaan, se tulee muuttumaan. Sä et voi mitään, koska se, mille sä annat tilaa, on elämän voima, elämän hyökuaalto. Me luullaan, että se voima on jossain tai me harjoitellaan jotain ja sitten meistä tulee vahvoja ehkä joskus tai muuta. Mutta elämän voima on nyt. Tässä näin. Se on läsnäolo, on elämän voimaa. Se haluaa toimia sun kautta. Henki haluaa toimia sun kautta. Niin anna sille tilaa. Se on se, millä sä parannat. Ja voi olla, että susta tulee tyly. Ja sä tulet puhumaan rankkoja juttuja. Sä et olekaan kiltti enää. Voi olla, että sä et ole kiltti enää ja sä oot koko elämässä ollut. Ja sä itsekin ihmettelet, että mitäs mun suusta juuri pääsi. Sillä tavalla elämä toimii ihmeellisesti, odottamattomasti, ilman mitään kaavaa, ilman mitään sapluunaa, jos sä suostut siihen, että sä et tiedä mitään. Suostutko sä siihen, että sä et tiedä mitään? Luotatko sä siihen, että elämä toimii? Siis se, mistä mä puhun siitä voimasta, mikä sun kautta pyrkii toimimaan, on se sama voima, mikä on luonut jokaisen meistä
ja koko tämän luonnon ja koko tämän systeemin, jota universumiksi kutsutaan. Kaikki pienet mönkiäiset ja lentävät linnut, aika monikerroksinen, niin se sama voima tietää sun tarpeet ihan tarkasti, mitä sä tarvit, täyttää ne. Siitä kävi yksi mies, tunnettu mies puhumassa täällä ja moni muukin on käynyt puhumassa. Että älä murehdi siitä, millä vaatettaisit itsestä tai mitä sä söisit. Siitä voimasta mä puhun. Laskeutua läsnä, laskeutua tähän, jotta se voima, se jokin mysteeri, joku elämän ihme voi toimia sun kautta. Ja taas kerran, Sepon luentoon, mitä hän puhui tuossa, mitä ne kuviot on. Ne on massiiviset voimat, jotka pyrkii takomaan hajalle sun rakennetta, joka on sen tiellä, että se elämänvoima ei virtaa. Seppo puhui, että on hyvä, kun ahdistaa, niin sitä se tarkoittaa. Se hakkaa sitä rikki sitä koko ajan, sitä panssaria tai kuorta. Ja sitten, jos ajatellaan, että onko se elämä tylsää elämää, niin se on kaikkea muuta, mitä meidän halutaan elää, tai mitä meidän on tarkoitettu elämä. Päivittäistä seikkailua hetkestä hetkeen. Sellaisia, mitä joku muistaa vielä lapsuudessaan, niitä vapaita päiviä, kun on sielussaan kokenut olevansa vapaa. Eli tota mä tarkoitan sillä voimalla, mikä siinä on oikeasti tässä, kun me annetaan tilaa elämälle. Se rupeaa tekemään ihmeitä. Välillä voi olla, että mitä ei tapahdu. Se ihmettelee, että no eihän tässä mitään ihmeitä tapahdu. No ei tapahdu mitään, jatka silti olemista vaan siinä. Ja se on sitä totunnaisten tapojen muuttamista. Niille kuolemista. Ja se on aika haastavaa hommaa, jos on harjoitellut jotain tosi kauan. Joo, eli uudesti syntymä tapahtuu kuolemanprosessin kautta. Nämähän on semmoisia asioita, mitkä on hyvin abstrakteja, jos ajatellaan meidän yhteiskuntaa, että mitä meille kerrotaan helvetistä tai taivaasta, niin ne on aina jossain muualla, eikö niin? Ne on aina jossain muualla, mutta kun ei ole mitään missään muualla, kun on vaan ikuinen nykyhetki ja tämä, missä me ollaan nyt. Ja tämä on se salaisuus, mihin meitä pyydetään. Ja monia asioita tietenkin voisi siitä puhua, mitä kaikkea se matka sisältää. Sydämen avautumisesta lähtien siitä, mitä avautuu kokemuksista, miten sä suhtaudut itseesi. Jonkunlaisen hyvyyden tai hellyyden tai pehmeyden lisääntymisestä itseä kohtaan, jopa itsensä rakastamisesta. Jokaisen pitää toki lähteä liikkeelle sitä kohdasta, missä on. Ja sitten me tullaan ihmeellisiin juttuihin. Että
silloin ehkä voidaan tulla niinku semmoiseen tilanteeseen, kun mä kysyin aikanaan silloin, hän oli silloin 4-vuotias, mun nuorimmainen tytär, Sarai nimeltään, niin kysyi häneltä, että miten sä koet itsesi? Miten sä tunnet niin kuin ittees kohtaan, että miten sä näet ittees? Koska mua kiinnosti tietää, että miten hän kokee. Mä varmistin, että se ymmärtää, että mitä mä tuolla kysymyksellä tarkoitin. Niin sitten se mietti tälläin näin. Mä latasta mua! Se tuli niin sydämen pohjasta ja puhtaasti. Tietenkin, mä latasta mua. Niin se on sitä huikeeta juttua. Antti sanoi, että hänelle on avautunut ilo. Kun herää aamulla, niin on ilo. Sitä se on. Sama asia. Mä haluan olla just tää. Tässä näin. Tässä, näissä nahoissa. Ja se on tosi upea juttu. Tosi yksinkertainen. Tosi konkreettinen, tosi upea juttu. Tätä on rankka juttu nyt, mitä tässä ajassa käydään, mitä nuoret käy läpi ja toisiin vertailuja. Se on brutaalia menoa tällä hetkellä. Mä lupaan, että ne tällä hetkellä nuoriso tarvii meikäläisiä, aikuisia, jotka on läsnä ja kutsuu niin kuin takas kotiin. Ja kaikki varmaan se aistitaankin. Kiitos, että olen saanut pitää tällaisen todella tylsän luennon. Mä olen tosi kiitollinen siitä. Että tällaista sitä suusta nyt tuli tällä kertaa ja mitäs kello näyttää? Puoli viisi. Eli ei paljon paskaakaan. Ei paljon paskaakaan. Vähän kun kutsuttiin, niin täällä on hyvä olla yhtä tyhjän kanssa, niin nyt on niin kuin tämä. Joo, kyllä. Ja niin mun verkkainen tahtihan on, johtuu siis siitä, että mä kuuntelen sitä, että mitä mun pitää puhua. Ja mun rytmi on tosi hidas. Mulla on paljon kaffa kehotyypissä, niin kaffa, eli mun rytmi on hidas noin niin kuin muutenkin. Monethan sanoo, että ne katsoo mun YouTube-videoita aina tuplanopeudella, koska sit se on normaali nopeus on se Samulin videoita. Todennäköisesti tää luento muuten, jos tää joskus tupeen tulee, niin on hyvä vaan ja pistä tuplanopeus. Säästät aikaa ja pääset sitten tienaamaan vaikka rahaa tai jotain muuta mukavaa sitten mulla ajalla. Joo, se on juuri näin. Ja se on yksi iso syy myöskin siihen varmaan, miksi se rytmi on. Eli hän sanoi, että tauot puhuu. Se on hienosti sanottu. Hiljaisuus puhuu. Mä oon myös vähän kyllästynyt omaan ääneeni ja puheeseen ja semmoiseen välillä jopa mua oksettaa, jos mulle tulee semmoinen ajatus, että mun pitäisi tulla tähän opettamaan teille jotain. Ja sen mä oon niinku pyrkinyt siihen, että voisin niinku laskeutua niinku, tähän samaan tilaan ihmisenä ihmiselle. Että tää on jännä aika, että mä oon sanonut sitä, että tähän aikaan kuuluu myös sellainen, että gurujen aika on ohi. Että se mun viesti tänään on, että mennään siihen hetkeen, missä meistä jokaista tulee se oman elämämme guru. Tai se oman elämän mestari, koska se on se luonnollinen tila. Ja se on se, mihin meitä on kehotettu mestarien toimesta. Että se on sun sisällä. Älä seuraa mua, tai älä seuraa ketään, tai älä etsi kirjoista. Älä etsi ulkopuolelta.
Ja sitten vähän eri tavoilla meillä avautuu sitten niitä omia kykyjä lukea energiaa, lukea ja kuulla. Mutta meille avautuu siis oikeasti maailman kaikkeuden tietopankki, mistä me voidaan hakea tietoa, ideoita, eli ideoiden maailma. Siinä maailmassa on kaikki, mitä ihmiskunta on keksinyt muun muassa, eli paljon kaikenlaista viisautta. Ne on olemassa jossain tietoisuuskentissä. Mitä tyhjempi ihminen on, mitä hiljaisempi, niin sitä helpommin hän kuulee. Esittää kysymyksen ja saa vastauksen. Ja suuri matka meillä on siis alitajuntaan, eli valaisemaan sitä alitajuntaa niin, että ne kohdat, jotka nyt on vielä niin sanottu alitajuntaa, olisikin hetken päästä normaali osa tietoisuutta, koska me ollaan menty sinne ja uskallettu mennä sinne. Pikkuhiljaa laskeutua oman itsemme pohjalle, katsomaan niitä oman elämämme hirviöitä ja valaisemaan sitä juttua. Ja sitten se, mitä mä äsken en sanonut, niin tää on kanssa hyvin epäsuomalaista, mutta mulle on nyt tullut hyviä ystäviä, jotka on niin ekan kerran elämässään uskaltanut tehdä sen, ja onneksi on saanut sitten olla se, kenelle on soittanut, että Samuli, mulla on sellainen juttu, mistä mä en pääse yksin läpi. Mulla on nousemassa niin iso juttu täältä mun sisältä. Voitko sä tulla tänne? Ja jos sulla tulee sellainen tunne, niin tee se sama soitto jollekin sun ystävälle. Ja sit jos et keksi muita, niin soita Jarkolle. Täällä on siis paljon ihmisiä, jotka on syntynyt, ne on tullut tänne. Teillä on sielussa, te olette sielutasolla parantajia, hoitajia. Tässä tilassa on hoitajia. On paljon hoitajia. Ja uskaltakaa nähdä teidän lähipiirinne hoitajia, niitä, jotka tulee sieltä sydämen tietoisuudesta, että hei, tolle mun pitäisi nyt soittaa. Ja käyttäkää sitä, niin kuin sitä toisen läsnäoloa ja toisen kykyä olla läsnä niissä hetkissä, kun ne hetket nousee sieltä, missä sulle ei oltu läsnä. Niin annetaan sen elämän ihmeen tapahtua. Niin se ei ole siis Suomessa ihan tyypillistä se avun pyytämisen. Sitä ei ole varmaan kulttuurina ihan semmoinen helpoimmasta päästä. Enkä mä sano sitä, että itsenäisyys on oma iso juttuunsa, se on hyvä. Ja se on myös niin kuin tietyllä tavalla se on aikuisuuteen kasvamista. Mutta sä rajansa kaikella. Että tehdään yhdessä tätä kotiinpaluun matkaa ja meillä ei ole mitään kiirettä. Elämä toimii tosi hienolla tavalla ja elämällä on oma ainutlaatuinen rytmi, just sopivanlainen rytmi ja se tanssi. Ja kaikki ollaan oikeassa paikassa, oikeassa kohdassa elämässä. Ja eletty just oikeanlainen elämä. Tuleeko mieleen jotain, mitä haluatte jakaa jollekin tässä ryhmässä tai kysyä jonkun kysymyksen? Onko tullut joku sellainen kysymys? Sellainen kysymys tuosta sun puheesta on, että kuinka monta hoitajaa täällä on aina sillä ajatuksella, että me voidaan pysähtyä ihan pienen kanssa vaan niin kuin käymään. Että jos nostaisi kaikki hoitajat kätensä ylös. No nostetaan.
sitten me ei tullut mennä kenenkään, kun on vaan. Niin, kyllä. Joo. Joo. Se oli hyvin sanottu, kaikki on hoitajia omalla tavallaan. Joo. Ja tässähän piilee sitten semmoinen, mitä mä sanoin aika tiukankin sävyisesti, että siinä piilee oma hommansa sitten, jos identifioituu hoitajaksi, niin sitten tulee semmoinen teema, että mä täällä nyt parannan nyt sitten kaikkia täällä, koska mä oon hoitaja. Mä oon niin kova tyyppi, että mä täällä parantelen ihmisiä vaan, tosta vaan. Siihen piilee semmoinen riski just, että haluaa parantaa tai haluaa hoitaa. Eli haluaa muuttaa toista. Eiks niin? Ja se ei oikein toimi. Eli sun ei tarvi muuttaa ketään. Sun ei tarvi parantaa ketään, niin kuin mä jo sanoin. Mut sun ei tarvi muuttaa ketään eikä mitään. Kaikki on just oikein. Ja monilla miehillä varsinkin on tosi herkkä toleranssi aistia sitä, kun joku lähestyy sillä intentiolla, että mä tuun parantamaan sut. Ja monissa miehissä tapahtuu tällainen, painu helvettiin. Se ei päästä sua oikeasti milliäkään lähemmäs. Se voi aistia se jo 10 metrin päästä ja se sanoo, että älä tuu yhtään askeltakaan lähemmäs. Painu vittuu siitä. Se ei tapahdu sillä tavalla. Siinä pitää syntyä luottamus. Sinne pitää syntyä aitous. Ne kohdat, mitkä meillä on rikkonaisia, on myös äärimmäisen valppaita ja herkkiä aistimaan. Sinne pääsee vaan rakkaudella. Ja tää on nyt se juttu, että jos sä luulet, että sä oot hoitaja, niin mä voin luvata, että et oo. Mä voin luvata, että et oo. Jos sä luulet, että sä parannat, niin mä voin luvata, että sä et paranna ketään. Ei edes itseään. Ei edes itseään. Mutta rakkaus parantaa. Se on se elementti, joka parantaa. Ja tämä on universaali laki, nimeltään rakkauden laki. Ja se laki on sellainen, että rakkaus toimii vaan nöyrän sydämen kautta. Se toimii vaan sen, joka on tyhjä. Eli se toimii sen kautta, joka on antanut elämän kouluttaa itsensä. Joka on antanut luvan elämälle, elämän viisaudelle, luojalle. Ota mut sun käsiin. Tee musta ihminen. Ja sen koulutusprosessin seurauksena rakkaus pääsee enemmän ja enemmän tulemaan läpi. Ja sen kuoleman prosessin kautta syntyy parantaja. Ja se voi syntyä kenessä tahansa. Ja se on kuka tahansa. Kuka hyvänsä, missä tahansa. Ne ei ole ihan vähäpätösiä juttuja sanoa noi sanat ääneen.
yksin hiljaisuudessa luojalle ihan kahden kesken. Mä oon valmis. Koulutan mut. Tai jos sä sanot, että tässä mä oon, käytän mua. Niin siihenkin tulee, että ok, mä käytän sua, mutta mä ensin koulutan sut. Mä rupeen sun personal traineriksi. Luoja totee sillä tavalla. Sitten sä oot koulussa. Ja se on ihan kovaa hommaa välillä. Se on jännä juttu toi rakkauden laki, että miten rakkaus toimii. Jos esimerkiksi mä puhuisin, tai oon puhunut, tai miten se haluakaan sanoa sitten, missä muodossa. Vaikka kuinka hienon luennon, hienoja älykkäitä juttuja ja näin ja ihmiset sais mielen oivalluksia tai muuta. Mutta rakkaus ei olisi läsnä, niin se olisi aika arvoton, tai se on aika arvoton. Sitä se tarkoittaa se, että vaikka minulla olisi kaikki, vaikka puhuisin enkelien kielillä, tai minulla olisi kaikki tieto, mutta minulta puuttuisi rakkaus, niin ei minulla mitään olisi. Niin siinä piilee se juttu. Se on aikamoinen juttu toi. Tämä asia, mihin me nyt tultiin täältä läsnäolosta tähän pisteeseen, mihin mä aion nyt lopettaa. Ja ajattelin tehdä, jos laskeudutaan vielä siihen meditaatioon, jos haluatte. Niin tämän rakkauden lain ymmärtäminen ja sen alle antautuminen. Tuleeko vielä jotain asioita mieleen? Oliko tuossa mitään tolkkua näissä mun höpinöissä? Ja mä uskon, että se mitä meistä tehdään siinä koulussa, niin meistä tehdään nöyriä. Et jos ei me olla vielä nöyriä ja sitten me antaudutaan siihen, niin sitten jokaiselle löytyy se tarpeellinen oppikoulu elämässä. Ja jokainen saa sitten tarpeensa mukaisesti sen oman polun ja oman matkan. Tuleeko mieleen jotain, mitä haluatte sanoa? Voi myös olla ihan kommentti tai jotain, mitä haluan jakaa muille. Yes. Rakkauteen liittyen, niin onko jokainen voinut kokea rakkauden silleen, että voi kokea, että se auttaa tai parantaa? Niin onko jokainen, hetkinen, sanotto vielä. Et onko jokainen voinut kokea sellaisen rakkauden, että tunnistaa sen rakkauden, että se voi? Se on vaikea kysymys. Onko voinut tuntea? Jos sä sanot tähän ajatuksen, niin se mikä mä sanoin tuossa omalla luennolla, mikä mulle tuli jotenkin ihan tosi syvänä ymmärtämään tässä kuluvalla viikolla. Et ongelma ei ole se, että täältä maailmasta puuttuu se rakkautta, tai että täältä puuttuu sitä lämpöä tai runsautta, mutta onko jokainen ihminen osannut ostaa sen vastaan? Se on ehkä mun mielestä se isoin kysymys, koska se, että sitä on. Rakkaus ei täältä lopu, rakkauden virta ei lopu, mutta pystytäänkö me ottaa sitä vastaan? Ja se on mun mielestä se isoin kysymys ja se tärkein kysymys. Että voidaanko me, mitä Samuli toi, tyhjän tilan?
voidaanko me antaa sen rakkauden virrata siihen? Niin. Se on mun mielestä se asia. Joo, se oli hyvin, hyvin sanottu Antti ja, tota, ja hyvä kysymys, tunnistaako kaikki rakkauden. Siihen mä en osaa vastata. Se mistä mä puhun on, on universaali rakkaus ja se ei valehtele. Ja mä uskon niin, että sielussaan jokainen tietää mikä se on. Tasan tarkasti, millin tarkasti. Ja ne on ne kohdat meissä, mitkä, ei, mitkä tunnistaa sen. Jos sinne, ja toi mitä Antti sä sanoit, että osataanko ottaa vastaan, niin mä osaan ottaa vastaan just sen verran, kun mä osaan. Ja mä en voi sille mitään. Mä osaan just tämän verran ottaa vastaan. Ja sä osaat ottaa vastaan just sen verran, kun sä osaat. Se on sopiva määrä sulle. Mutta annetaan sille tilaa. Annetaan niille hetkille. Kun voi olla, että jotain pelottavaa nousee, mutta sulla on semmoinen fiilis, että sun silti täytyy jäädä siihen hetkeen. Se pieni hetki, että okei, nyt on jotain tulossa. Mä jäänkin tähän. Mä annankin sen elämän toimia. Voi tapahtua ihmeellisiä juttuja siinä hetkessä. Ja se rakkaus tekee koko ajan lisää eheytymistyötä. Eli käytännössä eheyttää vastaanottoreseptoreita, jos niitä haluaa kutsua sillä nimellä. Ja silloin ihminen eheytyy ottamaan vastaan. Hiukan taas lisää ja lisää. Esimerkkinä, konkreettinen esimerkki, joku mies voi olla sellainen, että hän ei pysty ottamaan hellää kosketusta vastaan. Absoluuttisesti se on niin inhottavaa. Siellä voi olla aika raju juttu taustalla. Se ei olekaan ollut hellä. Siellä onkin tapahtunut siinä kosketuksessa joskus jotain perinpohjaisen väärää. Ja siitä on syntynyt tällainen mekanismi. Joten siinä pitää lähteä ehkä jostain tosi pienestä asiasta liikkeelle. Voinko laittaa käden sun käden päälle? No okei, voit. Miltä tuntuu? No inhottavalta. No mennäänkö tästä yhdessä läpi? No mennään. Muuta nousee itkua. No anna tulla vaan. Okei, mulla tulee tärinä. Ja sit se lähtee. Ja sieltä lähtee yksi kerros. Ensi kerralla voi olla, että hei, voiko sä halata mua? Se mies pystyykin sanoa, voiko sä halata mua? Voitko sä pitää mun päätä sun sylissä ja silittää mua? Okei, mä pystyn tähän, mutta nyt tulee taas, nyt ollaan ihan rajoilla. Mun tekisi mieli huutaa sulle, että painu vittuun siitä, mutta mä oon silti tässä. Se on tämän kaltaista, siis ihan tällaista vuorotellen tulee, voi tulla raivo, jopa raivo työntää se toinen pois. Tää on sitä, tää on sen kaltaista tää prosessi, koska se on niin voimakas. Mutta mitä jos me yhdessä tehtäisikin ton kaltaista harjoittelua ja kaikki olisikin ok ja sä uskaltaisikin sanoa myös sen, mitä sulla nousee, mistä se toinen voi pelästyä. Ja se toinen ei olisikin niin kypsä, että ei se ota henkilökohtaisesti sitä, että ajaa mun kosketus tuntuu inhottavalta, no mä oon varmaan tosi sitten, mä en osaa rakastaa, joo mä lähden tästä. Tai joku muu niin kuin tällainen. Saatte varmaan kiinni. Eli se henkilökohtaisuus pystyttäisiin leikkaamaan pois ja olemaan ihminen ihmiselle. Menee niin kuin tolla tavalla sitä juttua. Niin tästä tulisi tosi hieno, tai tulee tosi hieno juttu. Ja tota, niin tämä tavallaan tämä just mitä sä kysyit, niin me ollaan varmaan niin kuin koetaan ja tunnetaan, ollaan tunnetasolla niin kuin eri lailla herkkiä ja pystytään eri lailla tuntemaan, mutta jokainen on ihan oikeassa kohdassa ja siitä me lähdetään liikkeelle, missä kukakin on, niin se on ok. Mutta jos se suunta on selkeä, että mihin mä haluan mennä, että mä haluan katsoa tänne, koska sitten jos sä et halua, niin sekin on ok. Mutta ihan turha odottaa sitten, että sit se on sitä elämänmenoa ja mennään sinne ehkä sinne päätyy, mihin tämä yhteiskunta on nyt puksuttamassa. Eli tuhoon. Eli mulla on vähän semmoinen fiilis, että tämä on vähän jakautunut nyt tää sillä tavalla, että ne ihmiset, jotka ei suostu tähän työhön itsensä kanssa ja tähän rakkauden pyyntöön, avautua ja laajentua, niin tulee ahdistavampaa ja ahdistavampaa koko ajan.
jos ei suostu. Ja sitten kun suostuu, ja tässä mitä Antti ja Seppokin on tänään puhunut, niin, niin sitten elämä avautuu. Ja just se voi tulla just tämän kaiken menettämisenkin kautta. Että siellä voi olla monia reittejä, mutta ne on aina niin pieniä sit lopulta. Pieniä juttuja lopulta. Joku talot tai rahat tai muut. Mitä niistä, jos saa elämä? Eiks niin? Jos mä saan lahjaksi elämän takas tai sen ihmisyyden. Mutta mä uskon siis, että me ollaan muuttumassa aika taianomaisiksi olennoiksi. Tää on muuttumassa aika taianomaiseksi elämäksi. Ja se kudelma, mitä me yhdessä aletaan luomaan. Ja se liittyy niinku tähän projektiin, meidänkin projektiin, mitä me ollaan nyt käynnistämässä. Ja teidät on kaikki kutsuttu siihen. Ja mä voin puhua siitä, jos vielä sitten haluatte jäädä kenties tähän kuulemaan tai puhumaan, niin tuon meditaation jälkeen.